Oi, sori. Piti vähän selvittää asioita. Pitäis nyt toimia normaalisti. Mutta joo. Jatketaan vaan normaalisti. Minä en mököttänyt, minä selvitin, että mitä tuossa nyt kävi. Ei tullut riitaakaan. Ei kukaan tehnyt mitään tahalteen. Aada Julia on sängyssä. On karaoke. Ja sanokaa noille, jotka sanoo, että ei toimi, että päivittää, niin sitten toimii. Päivittää, niin sitten toimii. Onko karaoke? Joo. Joo. Startetaan karaoke nytten. Nyt alkaa olla lämmin yksi. Mulle se on hyvä viilata. Tämä. Joo, nyt kaikki on hyvin, Mä lämmitän Mulla nopeaa. vaan meni hetki selvittää, että mitä tossa kävi ja niinku Se lämmittää. näin edespäin. Anteeksi nyt vaan, että menen selvittämään, että onko kaikki mennyt mongolia vai ei. Joo, koska kyllähän toi on aika paha tilanne, jos niinku kaikki lähtis vittuun. Mut joo. Tässä on mikrofoni. Täällä on karaoke speaker. Haluatte chatti, saako karaoke-esitykset tehdä omalla tavalla? Saako? Saako? Okei, kiitos. Mitä? Karaoke-esitykset saa tehdä omalla tavalla, omalla luvalla, omalla mahalla. Ai, Otetaanko ryhmähallipanit? joo, pani. Ja jatketaan nyt kunnialla yhdessä ja muistetaan, että vastoinkäymiset kuuluu myös elämään. Nyt vaan nautitaan toisistamme, toistemme sellaista. En mäkään usko, koska siis Agami ja Rosaki on kuvannut Kikissä. Niilläkin vilahti eikä niillä tapahtunut mitään. Joo. Toivotaan, että kaikki on hyvin. Kyllä mä uskon. Menimmekö karaokeen? Enemmän, mutta otetaanko me tuosta? Mietin, että ei välttämättä tarvi, kun tästä voi laittaa, kun tää on semmonen kajari. Joo. Jää. Ei, muota mötkyttää. Vittu kun halus vaan muota mötkyttää. Vittu, kohta päästään. Jonkun ajan päästä päästään vittu muota mötköttämään. 2 tuntia enää, niin päästään. Päästään muota mötköttämään. Mitä siihen sanotte? Okei, kukas nytten päättää? Chatti. Kuka starttaa karaokeen? Chatti, ken starttaa karaokeen? Ken starttaa? Adamikis, Julia, Aada, Julia, Kivi, Aada, Julia, Päättääkö noi chattipiisit vai? Okei, no minä aloitan. Oi! Ne haluat, että minä starttaan tämän. Okei, saanko päättää itse biisit vai chatti? Chatti, saako biisit päättää itse? Saako? Chatti, saako itse päättää biisit? Saako? Voitko saa muota mötkyttää sitten koko illan? Saa päättää Okei, itse. mä aloitan ikkoon. Joo. Bluetooth päälle.
Sitten meillä on tällainen söpö mikrofoni. Chatti, saanko nopea tehdä itselle drinksun? Saanko? Joo, kaikki on hyvin. Bluetooth connected. Saanko tehdä nopea itselle drinksun? Kiitos. Tuutteko te tekemään munkaan drinksun? Tuutteko tekemään munkaan drinksun? Joo, tai no ei se kovin ihmeellinen oo siis, mutta kuitenkin. Odottakaapas. Okei, olikohan mulla enää muita suppoja? Löytyy vielä yksi freezeri. Löytyy vielä yksi freezeri löytyy. Laitan teidät vielä vähän kauemmas. Hauska tavata. Näin. Sitten korkki auki. Chatti, enää 47 Supian Julia lähtee Helsinkiin. Pahoin pelkään, enää 2 tuntia striimiä jäljellä tänään. Moi ei, pahoin pelkään. Pahoin pelkään. Pelkään pahoin. Voin pahoin nyt. Moi ei. Please, Supia vielä vähän. Noin. Siinä on freezeri kaadettuna. Haluatteko te chatti teidän freezerinne keitettynä vai marinoituna? Miten haluatte teidän freezerin? Chatti, laittakaa Supia, mulla on paha mieli jo nyt, jos Julia ei tule. Mä olen valmis luopumaan Juliasta vielä huomenna. Oi. En ole valmiina, voi Meidän pitää huomenna kyllä pelata sitten Mario Party, jos Joo. käy niin. Pitää pelaa, pitää. Pelata pitää. Kyllä. Ei, mulla ei Keville ole ollut mitään hätää. Joo, ei. En ole vihainen Aarelle. En tiedä mistä toikin taas. Ei mistä, pani. Mä oon aliaa, että noin. Miten haluat sähkösi? Tuulivoimalla kenties. Valitse sinulle sopivin fossiilivapaa sähkösopimus. Vattenfall.fi/fossiilivapaa. Halo? Jee! No niin. Vittu, nyt on kyllä hiljaisuus. Nyt. En ole koskaan nähnyt Shanghain valoja. Kruunun jalokiviä tai miekkakaloja. Mutta tänä yönä kun olet viimein siinä, en kaipaa länteen enkä itään, kunnon pääsen Helsinkiin. Siis loistakoon Shanghain valot, kalaiskoon yötän Helsingin kadot. Suljen silmäni ja nukahdan sun viereen viimeinkin. En ole kuullut sademetsän aamua. Minä rietin huutoja tai alppitorvia. Mutta tänä yönä kuuntelen sun hengitystä. En tule kauniimpaa on mikään,
en syttäisi seire ikää. Siis loistakoon Helsingin valot, valaiskoon työtä New Yorkin talot. Suljen silmäni ja nukahdan sun viereen viimeinkin. Siis loistakoon Helsingin valot ja valaiskoon yötä New Yorkin talot. Suljen silmäni ja nukahdan sun viereen viimeinkin. Loistakoon Helsingin valot ja valaiskoon yötä New Yorkin talot. Suljen silmäni ja nukahdan sun viereen viimeinkin. Viereen viimeinkin. Yes, kiitos. Onko mun vuoro? Onko seuraavaksi Aada-chatti? Onko Lamberkki seuraavaksi? Onko Lamberkki seuraavaksi? Onko Lamberkki? Jee! Tuliko Yes, sopi? Ei yes, tullut. yeah. Ihkomme lyrics. Ai niin sun puhelimesta pitää laittaa. Sun puhelimesta. Subeja! 5 subia, kiitos! Kiitos 5 subista! Oletko koko ajan lähempänä? Haluatteko kollabin? Haluatteko kollabin? Yhteisjutun? Tehdäänkö Haluatteko? Julian kanssa Ihkomme yhdessä? Haluatteko tästä hyvästä yhteispiisin? No niin. Haluatteko? Tai toimi Julia. Aloitetaan uudestaan sitten kun saadaan. Tuliko lisää? Tuli! Lisää! Lisää! Kuinka monta niin? 213, eli se on enää 37 subia. 37 subia, kiitos! Odotetaan. Joo, Janne. Odotetaan. Ottakaa kohta alkaa Ihkomme. Mä aloitan täältä chatti. Mä aloitan täältä. Täältä alkaa mun show. Voi joo. Noniin. Oletteko valmiita? Okei. On yö, sydän lyö, hän lopelakeaa. Kun nousee vaan kaatuu mun kotitakaa. Mä on Erika, haussatteluassa, oot ku ihana. Transe Jumala, oot kotona. Kun haluat ja tuntuu, tuun sun mukana. Kaikki chatin mukaan! Ihkomme, ihkomme. Ennen kuin tulee se huutaa mulle. Ihkomme, ihkomme. Siihen mä kajautin kovaa. Ihkomme. Kiitos supeista! Kiitos. Enää 30 ollaan silleen. Ihkomme, ihkomme. Tällä se on, kun love lankee. Mä oon Erika, hauska tavata. Ja tanssin vaikka nousi mut nakuna. Mä oon Erika, sussusta minä isken, mut uudesta käynkiin mun pakaraan. Kun halutais lopee huuda ei koore. Ja baby ihkomme. Ihkomme, ihkomme. Mä koikun parkuu ihkomme. Yhdessä tullaan ja ollaan silleen. Ihkomme, tällä se on, kun
Fabio. Kiitos chatti. Eli 28. Julia 28 Julia tulee stadiin. Koja anna tapahtuu, baby voit vielä itteesi rakastuu. Tähdet sun silmis ja mä sun pääl, baby ansaiset kaiken hyvän tääl. Letkoja anna tapahtuu, baby voit vielä ittees rakastuu. Tähdet sun silmis ja mä sun pääl, baby ansaiset kaiken hyvän tääl. Ihkomme. Inkomme hei baby. Ikon lopelanke. Chatti! Nyt laittakaa ne subit, please! Seuraavaksi keittiin, se on huono varaus. Mitä minä laulan? En tiedä. Sä on nyt laulaa. Chatti, mitä minä laulan? Turha opettaa mua Itse asiassa- ristiin jalkojani laittaa. Tää me vedetään yhdessä. Nyt me vedetään yhdessä joku biisi. Synnyin syntiseksi. Kaikki nyt tulee, nyt chatti ne supit täyteen, meidän tulee yhteisbiisi. Yhteispiisi. Chatti te pystytte, kaksi no niin! Ollaanko me ne taustalaulajat? Sitä avaa. Joo. Me ollaan ne taustalaulajat. Kiitos supeista! Kiitos Suvista. Enää 27 supia. Noniin. Ei. No. Chatti, 27 enää. Okei, nyt chattilla alkaa meidän yhteisbiisi. Noniin. Kiitos Suvista. 5 supia! Kiitos Suvista. Dilla dilla da. Jos liikkuu terveen. Dilla dilla da. Olen marmoja. Dilla dilla da. Siksi voitan estoksen. Dilla dilla da. Satamassa rohdoksen. Dilla dilla da. Vertanoiden lanteiden. Dilla dilla da. Kuljet kääntyy miesten pään. Dilla dilla da. Autalkaa yskitää. Dilla dilla da. Tiedän lähdin seuraamaan. Dilla dilla da. En tiedä minne jouduikaan. Dilla dilla da. Vaadun paikkaa pehmeään. Dilla dilla da. Päätin myös tähän jään. Dilla dilla da. Kuulanlainen laulamaan. Dilla dilla da. Tuusin suvun hurimaan. Dilla dilla da. Olet kuuman auringon. Dilla dilla da. Aivan luonnollista on. Dilla dilla da. Olen silloin dillan da. Dilla dilla da. Dilla dilla da. Ilman karma dillan di. Dilla dilla da. Dilla dilla da. Laulan dilla dilla da. Dilla dilla da. Dilla dilla da. Dilla dilla da. Vai hullu vastaan kapinoi. Chatti 20 supua enää sukua. Dilla dilla da. Afrodite vallan saa. Dilla dilla da. On tullut vuoro mun. Dilla dilla da. Siihen mukaudun. Dilla dilla da. Muka ties. Dilla dilla da. Paikallani toinen mies. Dilla dilla da. Silloin dilla da. Dilla dilla da. Dilla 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 da. Oi vittu Dilla dilla da. Dilla dilla da. Chatti nyt sopi. Dilla dilla da. Dilla dilla da. Dilla dilla da. Dilla dilla da.
Enää on 22 subia, niin Julia tulee Helsinkiin. 22! Sitten Helsinkiin! Miten haluat sähkösi? Miten haluat Tuulivoimalla kenties. Valitse sinulle sopivin fossiilivapaa sähkösopimus. Ai niin, 222 kautta pitää keksiä, fossiilivapaus. 223. Joo, pitää Haasteena. keksiä. Aamulla tulee... Missä mun puhelin on? Se meni liian lähellä kyllä. Chatti on, olipa semmonen. Nyt vittu lähtee. Nyt lähtee. Aloitetaan. Mikä sieltä tulee? Sokea mykkä kuuro tän jälkeen alkaa. Tai sit, onko se vittu huomenna aamu? Pitäisikö huomenna aamu? Kiitos Mirkku. Meidän on pakko nukkua. Sun on parempi olla tikissä tai kaupata sun puheet. Heti kun nukut pukuttaa, niin nukkumatin tulee. Älä rupee, sä oot sanonut itse, kun se esiprissis on koko kopi, mut ei oo paikalle tulee. Ja rakentaa tää ihan sama sketsi. YKKne, uskiks neljäs sekä tekstit. Kotoväärti nähdään, pystys vielä eräkään messi. Tehtävä kun tulee titityy ja loppu tekstit. Silmi teillä haistaa ton pelo. Se kertoo pahimpia ja eko. Henki vielä luuraa, kyllä taisi jotain leikkiä, mutta ei ole saikkuu, tää on vittu pitkä breikki. Mun peleis on toi haakauma. Se lyös tulla siinä, jos koetat hakee anakondaa. Oikeastaan tulee aina paini. Sitten on paukku, painotella vauhdilla. Oma nime. Se ei leiki. No miten? Se ei leiki, sä hankkoota ite. Se ei leiki, sun tehtaan takuu, et haluus koko keini. Miten oma nime? Se ei leiki, joten miten? Se ei leiki, hankkoota ite. Se ei leiki, tehtaan takuu, et haluus koko keini. Täytyy olisi sit kukaan. Mitä vittu? Miten muuten äijä ei oo pilaa? Mä siis nyt joutunut, että sun ei ole tilaa. Et sä muuten, et sä ilman, sun pitäis jo nähdä tää jätä. Tuske kun häkä, ei se oo pelastaa sun pulma. Ei pelastaa tsekä. Mä liian, mirre ja tämä. Mä laittaa haikki, että tehdä niin kuin haikki. Kun et se osaa nyrkkeellä kun tai. Mutta jos voi sillä sulle pai pai. Vittu jykee mäijä, niin se on mulle mai kai. Toiveekin on suista tulee uuri. Muistan panokset on suuri. Muuri, yhdeltä teit minä. Joten tiedät, ei teo tullut leikkimään. Oma nime. Se ei leiki. Miten? Se ei leiki, sä taukota ite. Se ei leiki, kun teistä on takuu, et ollus koko keini. Tiedät oma nime. Se ei leiki. Miten? 4. Se ei leiki. 16 aikaa. Se ei leiki. Teitä on takuu, et haluus koko keini. 16 subia enää, let's go! Onko sitä, että Julia tulee stadiin? Tää on takuu. Jos se vaan suoraan eteen. Noiden pressis repeille. Turga, eikä happaka turmaa. Tapahtuu, happa turmaa. Tää, näyttää possaa. Kantaa, tätä takaa koskaan. Mä nukkelisin taas. Vertaan jääpät jotain äijäkolleksiaa. Ke, mitä se tuntuu? Se on hurmuus. Siellä ilmaselityksin. Aina, siinä on peli yksi. Koitsi, yhtä on takuu. Se on tehtaan takuu. Oma nime. Se ei leiki. Mitä? Se ei leiki, sä hukota ite. Se ei leiki, sä tehtaan takuu, et halus koko keini. Ja oma nime. Se ei leiki. Kiitos! Kiitos! 15 enää! Se ei leiki, sä tehtaan takuu, et halus koko keini. Kiitos kaikille supeista! Pääseekö Julia stadiin? 15 subia niin pääsee!
Otapa hörppy perkele siitä. Minä otan hörpyn, mutta oliko toi kova äsken? Oliko kova? Mitä laitetaan chattiin? Mitä lauletaan? Oliko kova toi äskeinen? Minä vaan tulin. Oliko kova? Sä vaan tulit. Minä vaan tulin. Sinä vaan tulit. Oliko Mitä kova? laitetaan Minä vaan chattiin? tulin. Mitä laitetaan chattiin? Chatti, mitä laitetaan chattiin? Lassia. Julia Stadi. Laitetaan Julia Stadi. Eli mikä? No Julia Stadi. Julia Stadi laitetaan. Laitetaan Julia Stadiin. Olisiko Stadi Olga? Mä laitan Olisiko Stadi Olga? Galaksin. Kiitos subista! Kiitos. 9 subia enää! 9 subia enää! Kiitos! Oikeesti kiitos! Galaksi tuli nyt! Baby tuu kiertää munkaan galaksiin, koska mä haluan nähdä sut alasti. On niin upea päästä varpaisiin, mä huomaan sut kato sua silmiin. Baby tuu kiertää munkaan galaksiin, koska mä haluan nähdä sut alasti. On niin upea päästä varpaisiin, mä huomaan sut kato sua silmiin. Silmiin. Galaksiin. Galaksiin. Silmiin. Galaksiin. Galaksi. 8 subia! Tulet sillat, levottomat illat, järven pinnat heijastuu. Sun nätit kasvot paljastuu, ne saavut antautuu. Lupaan sulle, sä et tuu takautuu. Lue sulle ilta satuu, että sä voisit makautua. Mä haluun suhun rakastuu. Baby tuu kiertää munkaan galaksiin, koska mä haluan nähdä sut alasti. Oot niin upea päästä varpaisiin, mä huomaan sut kato sua silmiin. Baby tuu kiertää munkaan galaksiin, koska mä haluan nähdä sut alasti. Oot niin upea päästä varpaisiin, mä huomaan sut kato sua silmiin. Silmiin. Galaksi. Galaksi. Silmiin. Galaksi. Galaksi. Kävelään yhdessä kohti tulevaa. Sun kaulis tosi upeeta. Sä tullut varmaan mua musertaa. Vaik meidän tulevaisuus sumeaa. Ei sä halua karkuun kertaa. Ei tehdä tässä rumempaa. Mua alkaa muuten surettaa. Haluun luoda tunnelmaa ja vaikka vuokses punnertaa. Ei se oo sen kuumempaa. Ottaisin vuokses pari mustelmaa. Jos se parantais vähän tunnelmaa, nyt sun poskia punertaa. Joten anna mulle suudelma! Vuodet sillat, levottomat illat, järven pillat heijastuu. Sun nätit kasvot paljastuu, ne saamut antautuu. Lupaa sulle, sä et tuu tätä katuu. Lue sulle ilta satuu, etkä sä voisit takahtuu. Mä aion suhun rakastuu. Kiertää munkaan galaksiin, koska mä haluan nähdä sut alasti. On niin upea päästä varpaisiin, mä huomaan sut kato sua silmiin. Baby tuu kiertää munkaan galaksiin, koska mä haluan nähdä sut alasti. On niin upea päästä varpaisiin, mä huomaan sut kato sua silmiin. Pitäisikö laittaa lisää? Kun me tarvitaan aina 6 lisää. Laitetaan lisää sen. Jaa, 6 subia enää chat. Laitetaan lisää, niin ne tulee. 6 lisää! Lisää. Löytyykö lyriksi siitä? Ota, mikä se on? Löytyykö lyriksi? No aloitetaan. 1 subi enää! 1 subi enää! 1 subi enää! Nostetaan lippu tänään. Ai vittu! 5 lisää! 6 lisää! Ihan sama, jos on joku lisää! Lisää! 5 lisää! 5 lisää! Sit mietitään! Teidänkin veli opis mitään! Jos te mihinkään! 250 Julia tulee stadiin! Mä tuun stadiin! Yes! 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 Kattokaa! Mä tuun stadiin! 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 Mä tuun Helsingin stadiin! Ja Sumaton ja Baniton jatkuu! Baniton jatkuu! Baniton jatkuu! Aina hiljaisuus, joo totta. Ei vittu. 6 lisää!
Tämä on sulla, että mulla on lisää. Oi vittu. Viisi sisään, sit mietitään. Onks jos mitään järkipeli, opiks mitään? Pisti. Tiski. Huomenna pitääkö sit vähän siivoa? Joo. Huomenna siivotaan joo. Ei vittu. Ei vittu tää on paha. Ei vittu tää on paha. Ei vittu tää on paha. Poliisi. Onko poliisi? Varmaan poliisi. Ei oo poliisi. Tuossa on poliisi. En mä usko niin pitää. Ei vittu Keipi, voiko sä please avata? Tää sun kotiin. Please avata. Mennään edes. Joo. Totta kai. Anteeksi. Hiljennetään. Kaikki hyvin. Nyt pitää olla hiljaa. Nyt ollaan hiljaa. Me saatiin Julia Stadiin. Se oli Julia Stadiin. Me saatiin mut studiin. Pitää nyt olla vaan hiljaa. Joo. Voidaanko vähän pitää laittaa volyymia pienemmälle? Tai sit ei enää olla noin mikään. No onko Niin, ei mikään, joo, ilman mikään Niin. sitten. Ilman mikkejä ja vähän pienemmällä musaa, niin. Joo. Joo, naapuri kävi valittaa. Siis. Ihan ymmärrettävää. Joo. Ihan ymmärrettävää. Sä et ostetaanko lippu Julialle? Onhan ne saanut kontsaa. On saanut. Ja huomenna mennään Shellille. Ja onko se parempi, että huomenna aamusta aloitetaan se mykkäjuttu, koska sitä on enää jäljellä 45 minuuttia. Mitä mieltä ootte, chatti? Niin, Alkaako sitä- mykkähaaste nyt tänään? Mykkäjuttu olisi enää jäljellä 45 minuuttia, että se olisi varmaan paremmin ottaa. Alkaako Se on mykkähaaste parempi nyt huomenna. tänään vai huomenna? Huomenna, okei. Huomenna. Ei vittu, mennään ehkä junaa vittu mykkänä kuurona ja se on Ei voi niin 12 mennään. Pitäisikö me ostaa se Julialle se lippu? Joo. No ostetaan sitten ennen kuin mennään nukkuun. Joo. Me mennään junaan mykkänä kuurona ja sokeena vittu. Ja meidän pitäisi soittaa niille, että jos me, kuinka paljon se maksaa, että me lisätään se siihen meidän hyttiin. No soitetaan aamulla, Joo, kun me herätään. joo. Me soitetaan huomenna aamulla, kun me herätään. Niin Meillä on 3 hengen hytti siellä. Niin. Joo. Niin minä voin tulla sinne muotomötköttään. Sinä tulet. Ihanaa, että sä oot Keksitäänkö lisää ihana. gooleja? Itse asiassa Duidui laittoi mulle jotain gooleja. Niin katsotaan. Voi mennä muotomötköt. Minä tulen sinne teidän kanssa muotomötköttään. 210 oli se Shellille esittää joululauleja. Joo. Sitten kirjoittakaa kaikki joku pieni säkeistö iskelmäbiisi ja esittäkää Häh? Ja esittäjää... Miidis? Okei, tuossa mä en ymmärtänyt. Mitä? Sitten kiskalta ruokaa, joka viette jollekin naapurille. Se voisi olla ihan hyvä. Joo. Liikutte konttaamalla vaikka 4 tuntia. Oi vittu, toi on kyllä sääräs. Ai mitä? Konttaamalla 4. 4 tuntia pitää liikkua vaan konttaamalla. Ei, toi tulee olemaan paha aina. Keksitäänkö siihen 250 asti? Joo. Ja sitten mietitään me ja paljastetaan ne chatilla ne muut. Joo. 260 voisi olla Joo. parassi. Tehdäänkö mietintämyssy? Junassa. Junassa, joo. Junassa Joo. voisi olla. Joo, tehdään junassa mietintämyssy. Mutta chatti Vai tehdäänkö me ennen kuin me mennään nukkuun? No, striimi pitäisi olla pois. Joo. Niin. Se on kivempaa niille, kun ne Niin. tietää sitten. Joo, no mulla on täällä hyvä lista. Chatti, subaton jatkuu 16 tuntia Subaton kellossa, jatkuu. mitä vittua. Paniton jatkuu. Ai Mitä vitsi. mieltä on? Tämä on hyvä juttu. Ja sit se, että niinku, jos haluat mennä muille yöksi, se on ihan fine, mutta se pitää olla 12 meillä. Joo, Ja se aamulla. alkaa. Niin. Alkaa sitten heti. Joo. Ai vitsi. Moi, minä lähden Helsinkiin. Chatti, oisitteko uskonut? Mä en kirjaimellisesti, mua alkoi vähän kuumottaa. Oikeesti mua alkoi vähän kuumottaa. Itse asiassa nytten pienimuotoinen shoutout kaikille top-subaajille. Jaa. Ja kaikille muillekin, jotka on subannut, mutta tässä listassa näkyy vain rajoitettu määrä. Isoimmat subajat. Top 1. Jenna, 18V, 60 subia.
Isot aplodit. 60 subia. Isot aplodit Jennalle. Se toisella paikalla Iida Helmina, 44 subia. Kolmas paikka SS Chevy, 21 subia. Neljäs paikka Anu Tur, 18 subia. Viides paikka Kattelen vaan, 11 subia. 11 subia. Kuudes paikka Pilvilinna, 6 subia. Seitsemäs paikka Elina E, 5 subia. Kahdeksas paikka Nasse-Liisa, 5 subia. Vihislots, 9. paikka 5 subia. Ja 10. paikka Hulina Hell, 5 subia. Mietin, pitäisikö meidän lopettaa tähän? Sen takia, koska nyt toi kello ei edes enää pyöri. No Ja mitä niin mieltä? tulee uusia Kysytään mitä sanoo chatti. Et jatketaan huomenna tai mietitään missä nyt te palaveri. Niin joo, mitä mieltä chatti on, että onko meillä nyt pautsu vai jatketaanko me vielä? Koska jos laittaa subeen, niin tuohon ei enää tuu. Onko tuolla joku kissa? Mörkö. Onko mörkö? Onko Hei chatti, mitä mieltä te ootte? Ei Mitä me sanoo voida ottaa chatti? huomista. Koska senhän pitää jatkuu aamulla ne kaikki haasteet. Pakkaa vielä ainakin. Mä hoidan huomenna pakkaamisen, koska mulla on huomenna vielä toi pyykkivuoro. Niin mä siellä eihin sit pestä vielä vähän vaatteita. Chatti sanoo, yhdessä mietitään ne 250 asti ja sitten sen jälkeen me mietittäisiin niinku itse. Joo. Joo. Meillä on kyllä mietittävää. Kyllä. On mietittävää, mutta On mietittävää. kyllä me keksitään. Olemme kekseliäitä. Ota pois nukkua. Rökömei. Totta kai autetaan siivoamisessa. Eikä tarvi. Chatti haluu konttauksen. Konttaus on ihan hyvä. Mutta onko se niihin tuleviin vai nyt näihin seuraaviin? No eikö sit kannattaisi huomiselle jotain? No meillä on Sokko Mykkä Kuuro 12 vaan. Niin. No eikö se ole hyvä, että käydään ostaa, tai en tiedä. Tai sit maksetaan seuraavia ostokset tai jotain. Niin. Tai tilaavien ostokset. Edellisen. Mikä se on? Maksetaan edellisen ostoksen. Mikä se on? Seuraavan Takana oleva ostos. Niin. Yllätyksenä. Joku tämmönen. Randomisti. Valitkaa Dudu-listassa nyt 250 asti haasteet. Okei. Huhhuh. Hyvän mielen haaste. Jaetaan ruusuja randomeille. Joo. Oisko? Tehdään. Mä oon aina halunnut tehdä tommosen. Oisko se? Jaetaanko randomeille ruusuja? Joemmeko? Joo. Sanoo joo, okei. Eli jaetaan ruusuja randomeille. No se on, eiks nyt noilla ole mitään väliä noilla paikoilla? Ei, niin sillä ei ole mitään väliä milloin Vaikka paikoilla. 220 jaetaan ruusuja. Sitten tää on aika paha. Jokaiselle 3x bulldog nuudelit. Se on vitun Tuo on paha. mulle ihan vitun Toi paha. on vitun paha. Joo, mulle kyllä Se ihan on mullekin helvetin ihan vitun paha. Mä tykkään tulisesta soolasta. Ai vittu, toi on mulle ihan vitun paha. Siis chilikin on mulle paha, vaikka se ei oo kuulemma ees niinku mitään tulisimmasta päästä. Niin mä söin yhden kokonaisen chili, se on mulle ihan vitun paha. Ei. Mä varmaan kuolisin. Keipi esittää Lassia, Aada, Liliä ja Julia Pirkkistä. Mä en voi sitä Liliä, koska meillä on poliisijuttu menossa. Niin joo, totta joo. Soitatte jollekin radiokanavalle ja pyydätte niitä soittaa Galaxiin. Oi. Oi. Oisko? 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 No, mut se menisi pila. Ei se menisi pilapuolella, se kyllä ole pilapuolella.
Pirkkikselle ja Julialle treffit ensi viikolla Helsingissä, kun ne tulee Ateenasta, jos Kari suostuu. Miksi sä et haluu mua ja Pirkkistä niinku parittaa? Chatti, mikä tää juttu on? Miksi te haluatte parittaa mua ja Pirkkistä? Mikä tää Pirkkis-juttu on? Pikkujoulut. Värjätti hiukset sellaisella värillä, joka lähtee 5 pesussa. Ai onko sävyttävä? Onko sellaisia? On. No, sopii. Okei. Kyllä se mullekin sopii. Kyllä ei näkyisi. Niin, no joo. Siinä näkyisi joku keltainen tai joku. Hei, oisko yksi, että yhdessä muoto myöt? Joo, yksi. Muoto mytkytetään tunti. Oikeesti, oisko chatti? Laitetaanko yhdeksi haasteeksi, että muota mötkötetään yhdessä? Oisko chatti? Ei tietenkään. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Yksi sanoi joo. Me ostetaan heti aamulla, kun me pitää soittaa. Meillä on 3 hengen hytti. Niin me kysytään, että paljon se maksaa, että jos Julia lisätään vaan siihen. Joo, on paska laadan takana. Joo, chatti laittoi viha-emojeita heti tuon muotomötkittämiskysymyksen jälkeen. Juna on huomenna illalla. No oisko chatti distrack yksi? Tai Reddit M distrack? Tehdään huomenna vai? Reddit tämä distrack tehdään. Mut se olisi sitten, että kun me päästään niin kuin... No, kun mä mietin, jos nyt mietitään vaan noin huomisen jutut. Niin, Meillä huomisen. Meillä on jutut. 3 haastetta, mitä me ei ole edes vielä tehty. Vittu, meillä on varmaan 5 haastetta, mitä me ei ole edes vielä tehty. Ai mitä? Meillä on varmaan 5 haastetta, mitä me ei ole. No, Oi, kato ei nopea. pitää miettiä ne. Niin. Niin meillä on Joo, me ollaan kokonainen raakasipuli, pilapuhelut. pilapuhelut huomenna. Shellille Mykkä, joululauluja. Shelli, Mykkä, Shelli. Okei, eli meillä on 3, mitä me ei olla tehty. Sitten meillä on huomenna se ruusujen jako. Joo. Ja sitten meillä on Shellille joululauluja, niin se. Voiko joku kirjoittaa ylös noin, mitä meillä puuttuu vielä? Niin mä laitan ne tonne sitten niinku huutomerkki goals. Mä päivitän huomiselle. Ai mitä siis? Et jos laitetaan nyt ylös noin. Konttaus. Joo, jos mä laitan viestin vaikka sulle. Konttausta. Joo. Monta tuntia konttaus. Silleen me huomiselle pystytään tehdä noin. Miten ehittää? No sitä mä just mietin, että tehdään nyt haasteet, mitä me ehitetään tehdä huomenna. Ja mietitään ne Eli striimit. haasteet mitä tekemättä on kuuro, Mykkä. Ja sitten kuuro, mykkä, sukee, Pilapuhelut. pilapuhelu. pilapuhelut, Shellille joululauluja. Shelli, joulu, sitten, oliko muuta? Ja se väliä se ei näy keipillä. Sitten laitan mä myös ne, mitä ne ruusut. Joo, ruusut. Joo, ruusut. Jaetaan ruusuja. Vois ehkä pitänyt laittaa enemmän välijuhkia. Niin, musta tuntuu, että Stadissa stadissa laitetaan sitten, enemmän. että joku ainakin 20 subia Joo. väliin noin, koska nyt nämä alkaa kerääntyä päällekkäin niin Joo. pahasti. Ai mitä siis? Että silleen, että 20 subin välein tulee sitten tää uusi haaste. Sit Koska se nyt voi- meillä on vitusti haasteet tekemään. niin ne kerää- päällekkäin, ne kerääntyy tolleen vitun nopeasti. Joo. Sellille ja laulamaan. Ai Selille. Kaupasta ei syömässä ilman kenkiä. No, Oi vittu, toi olisi vitun paha. niin. Me mietitään nyt huomiselle Tornion haasteita vielä. Joo, huomiselle Tornion haasteita sitten Me mietitään nyt, kun striimi on pois, niin vähän noita... stadin haasteita. Olisiko yksi haaste vielä, chatti? Minä ehdotan. No. Minä ehdotan, että miten jos vain
Mutta mytkytteisiin 30 minuuttia. Kävisikö? Monta puuttuu? Ruusut. Puuttuu vielä 2. 2 puuttuu. Ei Selkeä ei. Selkeä ei. Muuta mötkytymiskielto 12H. 3H sängyssä ei saa poistua haaste. Vittu toi olisi hyvä haaste. Voidaanko Voidaanko tehdä? Me voidaan olla samassa sängyssä. Me voidaan olla samassa sängyssä. pelkästään. Voidaan olla samassa sängyssä. 3H ei saa. 3H samassa sängyssä. Otetaanko? Eikä saa poistua sit mihinkään. Ei edes vessaan tai mitään. No 3H vessassa. Häh? Vessassa 3H. Onko? Oisko 3H vessassa? Oisko 3H vessassa? 3H vessassa. 3H vessassa. 3H vessassa, joo, okei. No niin 3H vessassa huomenna. Joo. Kuuron mykkänen ja sokeana. Muuta mötkytä. Ei vittu. Okei, 3H vessassa. 3H vessassa. Oikein. Joo. Niin se on yksi huomisen haasteista. Me vaan istutaan mötkötään siellä. Ei saa ottaa mitään limuja eikä ruokaa siellä. Okei. Okei. Kiva olla keipi kakkakoneen kanssa 3H vessassa. Okei. Yksi enää, yksi vielä. Aina se hiljaisuus joo. Yksi vielä. Mut sieltä ei poistuta vaikka joku käy paskalle joo. Hymyinen haaste 3H. Keipi vois tappaa itseänsä. Nice. Muuta mötkötetään. Keipi flexiin. Meillä ei ole flexiä. Himassa olisi ollut tää meillä on flexiä. Mitä sitten? Meillä on enää yksi. Yksi vielä. Yksi lisää. Tehdäänkö juoruttava näytelmä? Koska nyt meillä on huomiselle aika paljon tehtävää. Juoruttava näytelmä. Joo, juoruttava näytelmä. Me Okei. suunnitellaan sitä. Noniin. Kirjoita Nyt on kaikki mulle haasteet. sinne chattiin. Nyt on kaikki haasteet huomiselle. Me mietitään, kun striimi on pois muita haasteita, ettei enää saa sanoa mitään. Me tuodaan ne tänne sitten. Me yllätetään teitä. Juoruttava näytelmä. Okei, viesti on lähetetty. Eli huomenna haasteita on. Huomenna alkaa heti aamusta kuuro, mykkä, sokea haaste. Sitten menemme jakamaan ruusuja, sitten menemme Ai vitsi, meidän pitää aamupalalle. tehdä noin kaikki kuuronna, mykkänen ja sokea. Niin. Me mennään aamupalalle Shellille ja Shellillä laulamme myös joululauluja. Sitten jaetaan. Ja minä aloitan vielä. Niin. 2 tunnin välein muuten vaihdetaan sitä kuka on kuuromykkä. Ja me ollaan 3 tuntia myös huomenna vessassa. Se on, ja näytelmä, juoruttava näytelmä. Sopiiko chatille? Joo, mä en kerro, mistä mä käyn täyttää huulet, koska olen tehnyt vitun halvalla, joka niin kuin... niin, kun mykkä ei saa laulaa, niin jos mykkä tanssii, sit Joo. joululauluja aikaan. Joo. Joo. Eli mä. Ette saa ottaa pilapuheluita. Ai niin, pilapuhelutkin. Mitä vitussa mä muuten, jos mä oon kuuro, miten mä laulan, kun mä en tiedä mitä me lauletaan? Sä laulat jotain. Joo, pilapuhelut, joo. Me herätään kello 12. Me tehdään noin sellijutut aamulla. Joo. Se liittyy aamulla. Hei. Herätään 11, niin me voidaan soittaa sinne VRlle. Ja... Joo, herätys yhden. No mennäänkö nyt nukkuu? Voidaanko chatti mennä nyt Voidaanko chatti mennä nukkumaan? nukkumaan? Meillä on vielä Aikas. suunniteltavaa huomiselle. Chatti, voidaanko mennä muuta mötköttään? Joo, menkää. Joo. Me mennään suunnittelemaan Joo, ja huomista. kello menee siis paussille Kiitos chatti. illaksi. Tule Julia tai sanomaan yöksi. hei. Joo. Tule. Mennään nyt hyvästelemään chatti tältä päivältä. Ja sitten chatti, minä kiitän, että mahdollistitte. Minä menen huomenna Helsinkiin heidän mukaansa ja Paniton jatkuu. Olen todella kiitollinen. Kiitos, että olette katsoneet, subanneet ja ollut muutenkin mukana. Minä rakastan teitä. Nähdään huomenna kello 12. Nähdään huomenna kello 12. Tänään on Jatkuu. tullut 150 subia, kelat. Joo, oh my days.
Moi. Kiitos. Nähdään Kiitos huomenna kaikille. chattiin. Pelkkää lovea. Nähdään Huomiseen. huomenna. Tulkaa kello 12 paikalle, mennään sellille, aloitetaan sieltä päivä. Kyllä. Hei. Moi. Oi vitsi. Okei, vihko esiin. Vihko